No niin, hyvää päivää mun katsojat taas. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille taas tämmöisen tarinan tuolta 45% metsästä. 45% metsässä eli tämmöisiä niin kuin pieniä metsän eläimiä. Siellä oli oravia ja sitten siellä oli majavia ja sitten siellä oli myös niin kuin sekavia. Ja nämä sekavat oli sellainen uusi rotu, mitkä oli niin kuin ajautunut sinne. Ja ne majavat oli sitä mieltä, että nämä ei ole edes eläimiä, että nämä on jotain muuta, että nämä on varmaan tullut jostain avaruudesta. Ja niinhän ne olikin. Ja just se planeetta, että mistä sekavat oli tullut, niin se oli sellainen, että jos sitä pitää kuvailla, niin se oli sellainen lila, mutta samalla sininen. No, niillä oli tietenkin semmoiset siniset haalarit sit kaikilla päällä, kun ne oli tullut sinne. Ja majavat ja oravat oli silleen, että vittu mitä luusereit, että noi pitää jotain vittu haalareit päällä ja tolleen, että ei noilla ole edes niinku tämmöistä karvapeitettä niinku meillä. Ja sitten joku orava siinä sitten pörhisti sitä sen häntäänsä silleen ja sitten huusi yhdelle niistä sekavista silleen, että vitu luuserit, että teillä ei ole edes tämmöistä. Ja sitten se osoitti sitä sen pörröhäntää siinä. Ja yksi niistä sekavista sitten oli jo heittämässä vittu kiveä sitä oravaa päin. Mutta ei se sitten heittänyt, kun se sekavien johtaja tyyppi sanoi, että älkää nyt vittu aloittako mitään tappelua tässä noiden vitu oravien ja maajavien kanssa. Nehän jyrsii meidät kohta vittu elämältä. Ja niinhän ne olisi varmaan jyrsinytkin, mutta tälleen tässä kuitenkin kävi, että sekavat rupesi rakentaa semmoista niinku, semmoista kaupunkia sinne 45% hehtaarin metsään. Ja ne keräsi sinne ihan vitusti tammenterhoja ja kaikkea muuta. Ja sitten niitä ei jäänyt enää niitä vitun tammenterhoja niille kaikille oraville ja muulle ja silleen, ja ne alkoi olla aika vittu kyllästyneet, ne oravat niiden häntineen niihin vitun saatana kusipäihin, kun ne aina vei kaikki ruuat ja silleen, ja näin, ja ne vaan lukittautui sinne kaupunkiin sitten niiden kaikkien ruokiensa kanssa. No, mitä ne teki siinä vaiheessa ne oravat? No, ne teki tietty silleen, että kun saanatan oli yksi päivä kävelemässä siellä metsässä, ja Saanatan oli tämmöinen jännä tapa, se meni aina yhteen semmoiseen paikkaan, mikä oli siellä metsässä, oli semmoinen iso puu ja sitten se oli semmoinen tammi, niin se meni aina sinne kyhjöttää ja silleen niin pohtii sitä, että miksi elämä on mennyt niin pieleen, kun se on mennyt. Ja sitten siinä vaiheessa yksi niistä oravista ilmestyi siihen, niin kuin siihen Saanatani eteen sieltä, niin kuin sieltä puun sieltä. Vähän niin kuin sieltä vähän niin kuin latvasta tuli silleen alas. Saanat oli sitä, että meidän pitäisi pommittaa toi niin kuin sekavien toi kaupunki. Niin Saanat oli silleen, mua ei kiinnosta teidän niin kuin probleemat. Mä tulin tänne rauhoittua. Sitten Saanat yritti rauhoittua siinä, kun Saanat oli vitu äkäinen. Mutta sitten se orava vaan tökki Saanatan ja oli silleen, ei kun meidät pitäisi pommittaa nyt vaan toi sekavien kaupunki, että ne vaan vittu kerää kaikki tammenterhot sinne. Saatana, se oli jo potkimassa Saanatani, mutta Saanatan oli silleen, no okei, onko teillä käsikranaatteja? Ja sit toi se orava oli silleen, että ei me kyllä ole käsikranaatteja, mutta ja sitten Saanata oli silleen, mä voin varmaankin keksiä jotain tähän, että ei me varmaan käsikranaatteja nyt löydetä, mutta kyllä me jotain keksitään. Ja sitten ne sopi semmoisen niin kuin diilin siinä, että se Saanata auttaa niitä oravia sitten niin kuin sen sekavien kaupungin vallottamisessa. No, mitä tässä sit kävi? No, Saanatan tietenkin meni sen idioottien kylän pastorin luokse ja se kysyi siltä, että hei pastori, että mitä sä oot mieltä tämmöisestä, että kun tuolla 45% hehtaarin metsässä on tommosia oravia, jotka haluaisi vallottaa tuollaisten sekavien niin kuin kaupungin, että onko se niin kuin ihan okei?
Ja sitten se pastori sanoi, että, no, että jos se tehdään Jumalan nimeen niin silleen, niin se on ihan täysin okei ja siinä ei ole mitään väärää. Niin kuin ei ole siinäkään, että jos minä nyt makaisin sinun kanssa ja sitten se pastori oli jo innostumassa, mutta sitten saanat oli silleen, että nyt hiljaa vittu perverssi ja sitten pastori oli hiljaa hetkeä ja sitten se jatkoi, että niin, että sanotaan ihan oikeasti, että siinä ei ole mitään väärää, jos se tapahtuu Jumalan niin kuin tahdon mukaisesti, että jos niiden oravien on määrä valloittaa se kaupunki Jumalan tahdon mukaisesti, niin sit siinä ei ole mitään väärää, ja nyt sä voit mennä vittuun täältä saanataan. Pastori oli vitun kyllästynyt tuollaisiin kyselyihin. Pastorilta kyseltiin aina tuollaisia vitun typeriä asioita, että voiko me nyt tehdä tätä syntiä se, ja silleen, että sopiiko tämä nyt Jumalalle, ja pastori oli aina vaan sanoi sama asia, että jos se on Jumalan tahdon mukaista, ei se ikinä sanonut sitä, että onko se Jumalan tahdon mukaista, se vaan sanoi, että se on Jumalan, että jos se on, niin sitten pastori ei voinut tietenkään syyttää siitä. Mutta joka tapauksessa sanotaan meni sanoa se sitten niille, ja sille, niille oraville, että jos se on Jumalan tahdon mukaista, niin te voitte sitten tehdä sen. Ja sitten oravat oli silleen, että no hyvä juttu, me tehdään se. Ja sitten ne keräs, ne rupesi rakentaa semmoisista puista ja sitten ne keräs semmoista kaislaa ja sitten ne teki semmoista vähän niin kuin semmoista kuminauhaa siitä kaislasta. Sitten ne rakensi semmoisia niin kuin linkoja siitä. Ja sitten ne kysyi Saanataan niitä apua, että Saanataan hei, että viitit sä sitten sytytellä näitä panoksia, joita me sitten ammutaan tuonne sekavien kaupunkiin. Ja Saanataan sitten oli silleen, että no eikä tässä nyt mitään hävittävääkään ole. Ja sitten siinä vaiheessa, kun yhtenä aamuna sitten oli tämä oravien maihin nousu sitten siinä vaiheessa, kun ne aiko hyökätä sitten sekavien kaupunkiin, niin Saanataan sitten sytytteli niitä linkoammuksia sitten ja niitä rupesi sitten lentelee sieltä sitten oravien toimittamana sitten sinne niiden sekavien niskaan sinne kaupunkiin ja kaikki tammenterhot vaan käristy siellä silleen ihan vitu mustaksi ja sekavat joutu lähtee evakkoon ja ne palas niiden avaruusalustensa luokse ja sitten lähti kiireen vilkkaa siitä takaisin kotiplaneetalleen sitten. Mutta sitten kun ne oravat meni sinne sekavien kaupunkiin, niin ne kaikki tammenterhot oli tietenkin tuhoutunut siinä sodassa ja ne ei voinut enää tietenkään syödä niitä sen jälkeen ja se oli vähän semmoinen plus-miinus nolla juttu sitten. No, mikä tämän tarinan opetus käytännössä oli, niin sehän nyt on tietenkin se, että voi olla, että jonkun sodan sytyttäminen voi vaikuttaa niin kuin hyödylliseltä jutulta, mutta se yleensä tekee sen, että ne tammenterhot, jotka niin kuin se toinen osapuoli haluaisi, niin ne saattaa myös tuhoutua siinä sodassa. Niin sen takia on niinku parempi, että jos esimerkiksi pystyisi lähettämään jonkun semmoisen Troija-hevosen nimeltä Saanataan sitten sinne toisen sen vihollisen kaupunkiin ja sitten niinku vaan suostutella niinku antamaan ne tammenterhot niinku takaisin. No eihän se nyt vittu näin yleensä toimi, mutta joka tapauksessa tämä oli varmaan se, niinku se sodankäynnin ongelma tässä niinku tiivistettynä. Joo, eipä muuta. Kiitos, että kuuntelit ne.